Hello! Ja ennen kuin nelinpeli lyö päivä riemunkiljausten iloisuuden täyttämä tunnelma latingin päälle, niin tietäkääten rakkauspakkaukset tämä. 2.7. sunnuntaina kello 15 alkaa nelinpelin livekasti. Elikkä livenä nauhoitetaan nyt kesän tai alkuvuoden viimeinen nelinpelipodcast ennen kesätaukoa. 2.7. kello 15 alkaen osoitteessa twitch.tv/nelinpeli. Pääsette sieltä tsekkailemaan meitä elävänä täydessä lihassa ja ruumiin ja sielu voimissa ja potentiaalisesti vähän kaljoissamme. Mutta tämä on semmoinen niin juhlallinen päätös tälle alkuvuodelle ja Devs TV:n pojat tulee meitä jelppaamaan sinne sitten videotaltioinnin kanssa. Ja tietysti sitten ihan tuo äänellinen paketointi tästä tulevasta katastrofista on luvassa sitten 4.7. tiistaina. Ja sen jälkeen me sitten vaivutaankin kesälaitumille lirpattelemaan. Hetkeksi joo. Kyllä. Mutta ennen sitä juhlapäivää odotellessa on erilaisen juhlapäivän aika, nimittäin tämmöinen uusi, uljas, kirkas ja kovastikin eri mediafoorumeilla rummutettu Suomi-helmi luvassa. Mitäs mikä tsekkaillaan tänään? Tsekataan tänään Lydia. Sopii harvinaisen hyvin tähän nyt introssa mainittuun kaljanjuomiseen. Ja tähän suomalaiseen perusmeeninkiin niin sanotusti. Suomalaiseen juhlamentaliteettiin. Kyllä. Että ei, Platonic Partnershipin suomalaisen, mitähän nyt sanois, pikkupelilafka. No, indie studio, neljä kyllä ihmistä. Ja siellä on tosiaan käsikirjoituspuolella Häri Kuorikoski Juha, terkkuja Juholle. Kyllä. Hieno mies työssä ja tuen ulkopuolella. Tuttu pelit lehdestä. Kyllä, monista kirjoista. Kyllä, ja Mesenaatin kauttahan ne on tullut aika pitkälti. Siellä on XCOMia ja suuret seikkailupelit settiä. Ja Commodore 64 kirja tulossa. Hyvin tämmöinen niin kaikki puolin renesanssimies, ja hän on sitten siellä kolme muuta veijaria, Platonic Partnership. Muutaman pelin, ainakin oliko yhden tehnyt tätä ennen? Muistaakseni joo, kyllä aikaisemminkin tullut. Että joo, mutta tämä Lydia on nyt ollut semmoinen, mikä on ollut sitten, mitä on just itsekin nähnyt, että niinku Hesarissa ja Washington Postissa, siitä vähän skaalaa, on ollut tätä peli esillä, koska aihepiiri on tosiaan aika poikkeuksellinen. Tätä no, ehkä vähän vähemmän käsitelty, varsinkin peleissä. Että ja aika rankkaa, raskassoutusta tavaraa potentiaalisesti meidän luvassa. Mä en ole pelannut peliä nanosekuntiakaan vielä, mikä on. Ja nyt sitten, mikä tuossa sanoikin, kun mä olin tänne matkalla nauhoituksiin, että pistetään Jason tänään masentumaan, joten ei katsi. Jatketaan aika hyväksi todettua linjaa. Tämä on kans vähän late shiftin tyylinen, että let's watch. No niin. Ei muuta kuin let's watch. Siis vaan, kyllä. Go get it. Tää painaa ihan edetä noissa. A real pony? For cereal. Älä tuo logiikkaa tähän keskusteluun. Niin, mä mietin just sillä yllättävän käytännönläheinen ajattelutapa noin niin pikkulapsella, että ymmärtää jo niin tämmöiset mittakaavat. Optimismi on hieno asia. Whatever. Ei Steve ole ilkeä, Steve on vaan realisti. Steve on nähnyt maailmaa oikeasti. Whatever.
Bibabob. Bibabaloola. Hyvää yötä. Tätä on, sä et hallitse tätä hirveän hyvin, mutta... Se on kato selkeä plääni. Nobody knew what it looked like. You're not helping! Actually making it worse. Tommoseen kohtaava storya, tai emotionally scarred for life. Thanks. Chapter 1. Kyllä, eli ihan tämmönen jaettu näihin jaksoihin sitten tää peli. Joo. Tosiaan niin kuin ehkä tästä on voinut jo snaristi päätellä, niin point and click ei välttämättä mikään maailmanhistorian puzzle-keskeisin point and click, mutta... Mm. Mä oon siis niinku tarinavetosta tavaraa. Ja... Kyllä. Teddy! Detektorinappulaa tai aikaan mä itse en ole löytänyt, että ihan old school tota ympäri heiluttamista. Joo.
hirveämmin pikselihanttiakaan varmaankaan. Suddenly Alien Abduction. Kyllä. Tää on oikeesti muukalaisten yö kakkonen tää. Arvas. Teddy leaves. Sekin. I'm your best friend. Silleen niinku, muuten ihan söpän näköisesti tietysti toi piikkilanka tossa nyt mua vähän silleesti kuumottaa, mutta... It's fine! That cute froggy. Ehkä se tietää jotain. Se voi olla. What's up, Frogalicious? What a monster. Mhm. Tää on vähän, että mitäs täällä on.
näyttää ritarilta. Juu. Jaha. Ritarilla on vähän tota ryyppy kesken. Näköjään joo. No. It's a puzzle. Sori. Hää koske ritarin bulloa. Eihän mä koskaan. Let us indeed. Eikä hiljaisin nelinpelin mulkaisuus. Vähän aikaa. Näin on. Suurin piirtein samalla linjalla Orient the Blind Forestin kanssa. Ei ole suurin piirtein. Leroy! Alrighty then. Ritaris vähän horjuu. Vähän joo. Mash button. Muuta. Vahvaa kerrontaa just siinä, että niinku tavallaan se, että vanhempi on lapselle se tota sankari, mutta jos se tota sankari käyttäytyy holtittomasti, niin se, mikäs puolustus se on, mikä sankari. Sepä. Oh no.
kokemus jonkun baarin etualalla tai muu muuttuu sitten. Joo, tästä näkee kuulee aika paljon sulla, että... Tääkin herättää tota... Sitten tässä paljon tulee sitten omakohtaisia kokemuksia, kun on tainnut sitten hirveästi ikinä niin kuin missään meidän nelinpelikyksissään puhua, mutta mullakin on perheessä on tosi paljon alkoholismia ja faijahan se itse se hautaa joi silloin kun mä olin ihan penska ja tota, sitten niinku löytynyt sitä muutenkin sitten lähempää, niin tota, mä tämän ymmärtää hyvin eri tavalla just tota, nämä niinku, tämmöiset mielikuvitusmatkat ja tota. Niin, ja yleensäkään miltä se voi vaikuttaa sitten niinku toiselta kantilta. Mm. Kyllä. Hyvä meininki päältä. Selkeästi. Daddy, you're the waste. Niin, se on se lapsen optimismi ja se, että tota, totta kai hyvät on hyviä ja pahat on pahia ja sankarit sankareita ja hirviöt hirviöitä. Sitten jos ei niin olekaan, niin millä tavalla sä pystyt siinä vaiheessa varsinkin niin kuin lapsen suhteessa rajallisella ymmärryksellä asettaa maailman paikalleen omien silmien seessä. Tally-ho! Mm-hmm. Onwards to the fun. Joo, on siis ihan... Jesus fucking Christ. Kunnon Nightmare Fueliin nää jo ihan tällainen niin siis aikuisellekin. Mhm. Last time was a total shit show. This time's gonna be fun. Oh,
epäilemättä. Harvinaista puzzle-elementtiä taas. Did it. Everything's fine. Tää on semmonen Final Fantasy fanfare. Selvitit puzzlen. Alrighty then. Tietää, miten hommat toimii. Niin kai sitten. Teddy ihan sanoi, ettei siellä mitään hirviötä ole. Joo.
onko jo kadonnut jonnekin mettä? Vai on päissään? Tää on tosi hyvin just niin ilmaistu. Ja tavallaan miten se mielikuvitus sitten niin lisää niihin hetkiin sitten semmoisen tavallaan palasen sitä lapsen omasta taikaa, mutta ehkä tietyllä tavalla se tähtipöly sprinklaus tässä päällä tekee tästä niin jotenkin vieläkin musertavamman kokemuksen, koska tämä on nimenomaan kuvattu lapsen silmin, mikä on se osuvin ja sitten tavallaan myös sit se sydäntä särkevin tapa se tehdä, varsinkin jos on niin omakohtaisia kokemuksia tällaisesta, niin joutuuta sittenkin vähän nyt niin kuin, tavallaan yrittää pysyä sillä jotenkin analyyttisenä, koska the feels, man. All right.
Jep. Koska se niinhän se vaan ehdottomasti toimii. Jesus fucking Christ, dude.
Että. Eiköhän siinä ihan tarpeeksi masennussimulaattoria tällä kertaa. Sheesh. Huhhuh. Joo, tosi tota, niinku, rankkaa kamaa, todella niinku, siis hienosti myös realisoitu. Ja tota, niinku, tuota tämmöiseen pelilliseen muotoon tai niinku, interaktiivisen teoksen. Niin. Välttämättä peliksi tätä hirveästi. Ja tämä on monella tavalla myös, niinku, ei pidä väheksyä, että tämä on ihan selkeästi, tämä on myös kannanotto. Ja tota, niinku, tosi, tässä on semmoista tosi tärkeää julkilausumaa, minkä loppujen lopuksi parhaiten tietää sellaiset ihmiset, jotka on joutunut tavalla tai toisella, varsinkin sit, niinku, nuorempana tai lapsena olla tota, alkoholismin ja alkoholin väärinkäytön kanssa lähellä ymmärtämättä oikeastaan edes mitä niinku alkoholi itsessään tai päihteet tai mitkään, mitä ne ytimeltään on, koska on tietty semmoinen raja, minkä sä ylität ihan ymmärryksellisesti siinä vaiheessa, kun sä vaikka ensimmäisen kerran niinku maistat viinaa tai oot niinku vaikka teininä tai milloin se nyt tapahtuukaan, sitten sattuu olemaan tota, humalassa, jos se tulee eteen tai mikä tahansa, niin se muuttaa sun käsitystä siitä, että mitä se aine tekee. Mutta niin kauan kuin sä et ymmärrä, koska mä muistan niiden niin kuin lapsuudesta sen, että tota, menemättä nyt niin kuin liian diippiin tässä just sen, että mä en käsittänyt minkä takia, jos se oli niin kuin alkoholivaikutuksen alaisena oleva aikuinen, että miksi se katse muuttui ihan täysin, miksi ne silmät oli sellaiset, koska se oli ihan helvetin pelottavaa. Sä et lapsena niin kuin ymmärrä sitä, että minkä takia toi näyttää yhtäkkiä tolta, vaikka se on niin kuin, eikö se ollut tää ihminen, mutta nyt se näyttääkin ihan erilaiset, koska silmät, se katse, kun se muuttuu ihan täysin ja se ihminen on... erilainen kokonaisuus, se on niin kuin kadonnut se ihminen, joka on tota, sen tilan ulkopuolella, mikä on tota, se luo sulle sellaisen olo, että sä et voi tosiaan luottaa siihen tota, isompaan olentoon, etkä sä ihan tiedä miksi, mutta se ihminen on myös sit jollain tavalla, varsinkin jos se on niin kuin sun huoltaja tai se, jos se on se sankari, se on se suoja. Ja jos sitä yhtäkkiä olekaan, niin sä voit olla helposti täysin neuvottomassa tilassa siinä. Huhhuh, tästä voisi kyllä puhua pitkään ja tota, eiköhän me tuolla sitten vielä livekastissa oteta asia puheeksi Lydian tiimoilta ihan, koska tässä on purettavaa, tässä on perattavaa. Ihan mielenkiintoinen tapaus ja niin graafisesti tykkään tuosta animointityylistä, mitä on tehty ja toi tota, soundtracki, laitin toi ääninäyttely, niin tuon tota, pipapopapo sun muuta, mutta siis se, niin kuin se on kaikki, mitä siihen oikeasti tarvitsee, niin kuin sen tota, tuomaan sen esille sieltä, mitä tämä on niin kuin tuomassa, mitä Lydia on tuomassa muutenkin. Kyllä. Et todella tota, ihan tällainen niin tämmöisen nopean 3 vartin kokeilun perusteellakin, niin tota, tosi vahvalinjainen kokonaisuus. Aika tota, kyllä tommoinen niin terävä isku myös tuonne palleen täytyy sanoa, mutta aihe kun on tämä, niin se pitääkin olla. Aika moista. Ei muuta kuin aurinkoista juhannus loppuun kaikille. Ja varsinkin tämän juhlan tätä kynnyksellä, niin tässä on oppitunteja, jotka on kärkeviä ja tota, tärkeitä ihan kaikille, varsinkin teille ja meille aikuisia kynnyksen ylittäneille. Niin, tota, sitten kun Bailando on siellä kukkeimmillaan, niin varsinkin jos on sitten niitä pienempiä siinä läsnä, niin tota, mieti molemmilla, koska tota, jos sä oot se sankari, jos sä oot se suojelija, jos sä oot se peitto pelottavan maailman sen lapsen välillä, kukaan muu ei sitä voi sun puolesta tehdä ja sun täytyy myös tiedostaa olevasi, että sun täytyy yrittää ainakin olla sen ritarin tai sen peiton tai sen suojelijan manttelin arvonen. Mikä? Jason, Lydia. Huh! Ba-boom! Jesus. Bye, honest. See ya. Bye.